vissiin vuosikausi. Ja kaverin nimi on Ossi Orava. Wow! Easy. Ossi. No. Jos mä menen taakse. Jep. Vädingin riipaiseva kujajuoksu. Ja siinä voisi olla vielä, että... No, lapsuuden ystävä kertoo. No, 6 tonnia. Niin sitä mennään ja tää Rauli Parka luottaa Ossiin kuin kallio. Mistä se voisi toisaalta arvatakaan, että Ossista oli tällä välin tullut susi, jolla oli vaan oravan kuteet. Mut toistaiseksi kaikki on ihan hyvin. Ossi taituroi puusta toiseen ja tiputtaa silloin tällöin leikillään kävyn Raulin niskaan. On kaikki taas ihan kuin silloin poikasena, valoisan kotiniityn reunassa. Ja vittu, mulle tulee nytkin niin helvetin paha olo. Hengitti sitä musiikkia. Ja sit lähti ihan erilainen ääni, kun olisi kuvitellut tollanen hentelä, astmanen jätkä ja laulaa kuin enkeli. Eikä se kuulostanut keneltäkään toisaalta. Karalta sitten kommentoitte. Voisimmeko pysyä asiassa? Eikö tarkoitus ollut puhua meistä? Saapunut luokseni yö on